Miksi on hyvä, että kastetaan? Joka on kastettu, niin kaikki ne ovat Jeesuksen ystäviä. Ja on hyvä ottaa siihen samaan joukkoon mukaan. Vuosisadasta ja vuosikymmenestä ja sukupolvesta toiseen ihmiset ovat halunneet seurata Jeesusta. Ja se tarkoittaa sitten taas sitä, että liittyä siis semmoiseen joukkoon, joka vastustaa kaikenlaista pahaa. Olla hyviä ja oikeudenmukaisia ja reiluja. Se, että kastetaan vedellä, niin se on ikivanha perinne. Mutta ennenhän tehtiin myöskin niin, että lapsi upotettiin kokonaan veden pinnalle ja sitten nostettiin ylös. Vanha ihminen, siis se mitä oli ennen kastetta, ikään kuin hukkuu. Sitten siellä nousee joku kokonaan ihan uusi. Miksi kastemekko on valkoinen? No ajattelin, jos kastemekko olisi musta, miltä se tuntuisi? Se olisi tosi synkkä. No se olisi synkkä. Joo, kastemekko on valkoinen sen takia, että siellä tulee mieleen kirkkaus, valkoisuus, valo, puhtaus. Ja sen takia. Miksi kasteessa sanotaan nimi? Ensinnäkin, kun lapsi on ihan pieni, niin täytyyhän lapsille joku nimi olla. Ihmisillähän on nimi. Mutta kasteen yhteydessä se erityisesti vielä tarkoittaa sitten sitä, että Jumala tuntee tällä nimellä. Ei ole vain joku kuka tahansa ihminen, vaan ihan tietty ihminen. Niin sen takia niin se on hyvä, että siinä sanotaan, että minä kastan sinut. Ja sitten sanotaan ne nimet, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Jos on jäänyt jostain syystä kastamatta. Voidaan kastaa vaikka sinun ikäisenä siis. Aikuisenakin voidaan kastaa. Ja itse asiassa juuri tässä samassa tuomiokirkossa, niin aika monena pääsiäisenä olen kastanut aikuisen täällä. Silloin aikuinen ei tietenkään niin kuin mennä tämmöiseen altaaseen eikä voi olla upotuskaste, vaan aikuinen seisoo kastemaljan ääressä ja sitten otetaan vettä siitä. Kasteen käytännön järjestelemisessä voi olla aika paljon puuhaa. Seurakunta auttaa monissa käytännön järjestelyissä. Seurakunnasta saa kastemekon lainaksi. Jos kasteen järjestää seurakunnan tiloissa, se voi helpottaa monia. Kodit eivät välttämättä ole kovin isoja. Seurakunnassa on paljon ihmisiä, jotka ovat järjestäneet monia kasteita ja olleet monessa mukana. Ja tietävät erilaisia vaihtoehtoja, kuinka asiat sitten hoidetaan.